kapitan är Juli Kolgärsklasse. I stora mängder. Virallisen avauspuheen pitää urheiluministeri Carl Haglund. De officiella öppningstalet hålls av idrottsminister Carl Haglund. Arvoisat urheilijat, hyvät juoksun ystävät, bästa töppare, bästa idrottsvennär. Latiajuoksun SM-kilpailut ovat perinteisesti toimineet lähtövaltauksena kotimaiselle kaudelle. Kestävyysjuoksu on säilyttänyt suosionsa. Jo nyt 27 kertaa järjestävät kisat ovat tuoneet yli 400 eri sarjoissa kisaavaa kestävyysjuoksuja tänne sivuun. Mittelemään paremmin. Nämä kisat myös hienosti osoittavat sen, miten elinvoimaista seuratoiminta kunnissa on. Tyytyväiset kisajärjestävät ovat tehneet hienon työn kisajärjestöjen eteen ja organisaation osaamista. Kertoo sekin, että kisat ovat järjestetty täällä jo monta kertaa aikaisemmin. Hienoa Suomen liikunnassa on juuri se, että se perustuu vapaaehtoistoimintaan. Saadaan monia ihmisiä toimimaan liikunnan ja urheilun eteen. Tämä siltioissa esimerkiksi Syndion IFK on suuri kansanliike ja toimii menestyksellisesti muun muassa yleisurheilussa ja käsitellä. Irrotteessa kuin tyydessä ei ole större Finland, mutta he verrattu riidemme tankki på att få Finländerna röra på sig mer. Då är föreningsverksamhet och idrottsföreningarna av stor betydelse. Hyvät ystävät, hyvät juoksijat, tiedot uudesta varakkuukalasta kertovat, että edessämme on hieno yleisurheilukesä. TOMN kauden avautuessa tiedossa nopea kisareitti. Me tulemme varmasti näkemään kaikissa kisoissa ja sarjoissa hienoja kappaleja aina malliviivalle asti. Haluan toivottaa kaikille kilpailijoille hyvää kisapäivää ja menestystä tulevan kautta. Tarkkaan, että hyvää päivystä täällä siltiossa on Lyckafield. Menestystä. Kiitos. Kiitoksia urheiluministerille. Runsa 5 minuuttia.